Tervetuloa toivotus kaikille teille tämmöiseen erilaiseen messuun. Ja joskus itse ajattelenkin, että kun meillä puhutaan ehtoollisesta, niin miksi meillä on aina kirkossa aamuisin ehtoollisilleen, eikä ehtoolla, kun rupeaa hämärtämään. Ja tila on vähän muutettu sillä lailla, että alkuseurakunta, se kokoontui kodeissa. Ja keskeinen seurakunnan tunnusmerkkejä oli 4. Oli leivän murtaminen, eli Jeesuksen opetuksen mukainen ehtoollisen vietto. Sitten oli apostolien opetus, eli opetuslapset opetti, kertoivat mitä oli Jeesus sanonut ja sitä opettivat sitten väelle. Sitten oli yhteinen rukous, joka kuuluu aina jokaiseen alkukirkon kokoontumiseen. Ja sitten yhteys, pyhien yhteys. Ja nyt vielä kun ollaan vähän niin kuin enemmän kodinomaisessa tilassa, niin eikö ole kiva, ettei tarvitse katsoa toisen niskaa. Se voi olla kyllä pelottavaakin katsoa silmiin, mutta niin on ollut alkukirkossa, kun tuvissa on kokoonnuttu ja pysähdytty, niin näin on oltu. Ja sana ja sakramentit, ne on niitä Jumalan armovälineitä. Niillä hän hoitaa meitä. Sana ja kaste ja ehtoollinen. Sen äärelle on kokoonnuttu ja ajatelkaa, se oli joskus vainojen aikaa, kun ihmiset katselivat kodeissa toisiansa ja kokoontuminenkin oli vähän salaista. Se olette joskus nähnyt kalankuvan. Se tulee kreikan kielen sanoista iktys eli kala. Jeesus meidän Herramme, ihmisten pelastaja. Se on lyhennys etukirjaimet tuosta kreikankielisestä sanasta. Ja ei julkisesti uskaltanut kokoontua, kun henki saattoi mennä. Ne luulivat ensin kristittyjä nimittäin ihmissyöjiksi, gannibaaleiksi, kun ne söi siellä yhdessä kerran Kristuksen ruumiin ja joivat veren. Niin ensimmäinen väärinkäsitys oli se, että ihmissyöjiä nämä kristityt on. No, maailma on onneksi muuttunut, mutta jotain hyvin alkuperäistä toivon, että meidän yhteisessä kokoontumisessa on. Mikäs on meidän alkuvirsi? Muistaako Heikki ulkoa? Tai se on näistä viisikielisistä. Mikä? 9. Numero 9. Aloitetaan siitä. Kuinka kukaan
Vietämme tänään valvomisen sunnuntaita. Valvomme, että jaksaisimme odottaa Kristuksen paluuta takaisin. Jeesus, tule pian. Hänen tulemisensa on toivomme kaiken pimeän ja kurjan maailman keskelle, että hyvyys tapahtuu myös meidän keskellämme, niin kuin me Isä meidän rukouksessakin pyydetään. Mutta hyvä muistaa, että kristityn valvominen ei ole vain turhaa pingottamista, vaan kyllä se on levollista luottamusta siihen, että Jumala lupaa ja hänen lupauksensa saa turvassa nojata. Luottaa siihen, että hän on uskollinen, hän on pyhä. Mutta samalla kun olemme pyhän äärellä, näkyy se, kuinka huonoja me olemme valvomaan ja huonoja monella lailla. Ihmisen heikkouden Jumalakin tuntee, mutta tuntiessaan meidät hän ei kuitenkaan jättänyt meitä pahuutemme varaan omin voimin selviytymään, vaan antoi poikansa, että meillä hänessä olisi kaikki se, mitä taivaaseen tarvitaan. Ja ehkä kristinuskon vaikeimpia asioita on se, että kaikki oma saavutus ja menestys pitää jotenkin jättää pois. Ja nähdään jopa joskus melkein pilkkana Kristuksen sovitustyölle, jossa on jo lahjaksi annettu ihan kaikki. Kaikki, mitä taivaaseen tarvitaan. Jättäydymme siis armon varaan ja tunnustamme syntimme näin sanoen. Herra, sinä näet kaiken, ja jolta kukaan ei voi salata mitään. Sinä olet sanonut, ette tahdo syntisen kuolemaa, vaan odotat, että hän kääntyy ja saa elää. Katso minuun, armahda minua ja anna kaikki syntini anteeksi. Auta minua olemaan elävä jäsen seurakunnassasi. Olethan minut kalliisti lunastanut. Tahdon luottaa yksin sinun laupeuteesi ja olla siellä, missä julistetaan armon ja sovituksen sanaa. Jeesus sanoo, ystäväni, ole rohkealla mielellä, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Ja Jeesuksen Kristuksen palvelijana julistan tämän synnin päästön uskolla vastaanotettavaksi Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Laulu 116. Aivan
Rukoilkaamme. Pyhä Jumala, olet luvannut, että Kristus saapuu kaikkien pyhiensä kanssa. Varjele meitä pahasta, niin että me olemme silloin pyhät, nuhteettomat, anteeksi antamuksesi alla. Ja auta meitä ankkuroitumaan yhä syvemmin sanasi lupauksiin, kannustamaan toinen toistamme uskoon ja hyviin tekoihin. Kuule tänään myös kaikkien meidän hiljaiset rukoukset, Poikasi Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme tähden. Aamen. Tänään on valvomisen sunnuntai ja sana on Matteuksen evankeliumin luvusta 25. Otin nyt tähän tilaan myös tuon meidän alttaritaulun kuvan, niin että tuostahan tämä raamatun tekstin pohjalta on tuo kuva tehty. Ja jotain sitten taiteilija Uwe Janssonkin on tahtonut sanoa tuon oman teoksensa kautta. Mutta nousemme kuulemaan päivän evankeliumia. Jeesus puhui tämän vertauksen. Silloin taivasten valtakunta on oleva tällainen. Oli 10 morsiusneitoa, jotka ottivat lamppunsa ja lähtivät sulhasta vastaan. 5 heistä oli tyhmää ja 5 viisasta. Tyhmät ottivat lamppunsa, mutta eivät varanneet mukaan öljyä. Viisaat sitä vastoin ottivat lampun lisäksi mukaansa öljyastian. Kun sulhanen viipyi, heitä kaikkia alkoi väsyttää ja he nukahtivat. Mutta keskellä yötä kuului huuto, ylkä tulee, menkää häntä vastaan. Silloin kaikki morsiusneidot heräsivät ja panivat lamppunsa kuntoon. Tyhmät sanoivat viisaille, antakaa meille vähän öljyä, meidän lamppumme sammuvat. Mutta viisaat vastasivat, emme me voi, ei se riitä meille kaikille. Menkää ostamaan kauppiailta. Mutta kun he olivat ostamassa öljyä, sulhanen tuli. Ne, jotka olivat valmiit, menivät hänen kanssaan häätaloon ja ovi suljettiin. Jonkin ajan kuluttua toisetkin saapuivat sinne ja huusivat, Herra, Herra, avaa meille. Mutta hän vastasi, totisesti, minä en tunne teitä. Valvokaa siis, sillä te ette tiedä päivää, ettekä hetkeä. Mitähän olisi apostolien opetus muuta kuin näitä evankeliumeita, Paavalin kirjeitä, mitä Uusi testamentti on täynnä. Toi mukaan tuolta sakastin pöydältä myös vanhan Raamatun. Mikael Agrikola, ruotsinkielinen mies, oli ollut Lutherin opetuksessa ja se Lutherin opetus, että kansalle pitää puhua sen omaa kieltä ja evankeliumi pitää heidän omalla kielellään julistettavan, sai hänet tekemään Uuden testamentin 1500-luvun puolessa välissä. Siinä paikkeilla, kun Teuvalla on ollut vasta 2 taloa, Konsi ja Perttula. Siitä alkaa Teuva ja siitä alkoi sanan levittäminen suomen kielellä. Tuo koko Raamattu
sitten vanha testamentti käännettiin, että se oli 1642, kun on valmistunut myös vanha testamentti suomen kielellä. Ensin siis tuli Uusi testamentti ja myöhemmin vanha testamentti. Ja siellä apostolit meille puhuu. Ja sen sanan äärellä on hyvä ehkä muistaa, että näissä heidän kirkon menoissaan, kokoontuessaan tuvissa, he myös 30 vuotta Jeesuksen ristinkuoleman ja ylösnousemuksen jälkeen kertoivat näitä kodeissaan. Ja vasta sitten ruvettiin kirjoittamaan tekstiä, ettei vaan opetus unohdu, vaan säilyy myös seuraaville. Ja Paavalillakin oli valtava ajatus siitä, että kun on hän saanut vietyä evankeliumin kaikkeen maahan, niin Kristus tulee takaisin, eli pian. Ja ajatus jopa oli Paavalilla se, että tuo Rooman valtakunta oli se koko maailma. Ja riittää, kun Rooman valtakunta on julistettu evankeliumia joka puolella. Ja niin hänellä oli sitten kirjeiden mukaan jo ajatus, että hän menee niin Espanjaan, Hispaniaan ja sitten Galliaan eli Ranskaan, eli sille alueelle myös hän vie. Hänen oma matkansa kuitenkin sitten marttyyrikuoleman äärellä päättyi Roomaan. Hänet marttyyrin kuoleman äärellä oli ensimmäisiä kristittyjä marttyyreitä. Mutta 30 vuotta oli kerrottu, eli noissa Raamatun teksteissä on aina valtavasti syvyyttä. Sitä, että on kerrottu ja ne yksityiskohdat on sellaisia, että uudestaan ja uudestaankin lukien niitä heidän opetuksiansa, niin avautuu aina uusi asia. Ja se jotenkin tuntuu, että siinä kohdassa, missä oma sielu on, niin sinä kuulet yhtä asiaa. Ja sitten kun menee muutama vuosi eteenpäin, niin se sama teksti voikin avautua ihan uudesti. Ja sanotaankin, että joku ortodoksisen kirkon sipulikirkot muistuttaa siitä, että Raamattu aukeaa kuin sipulikuori kerrallaan. Että olisimme valmiita vastaanottamaan, mitä se sitten sanoo. Mutta kirkon penkissä on Tuve Jansson istunut ja suunnitellut tuota alttaritaulua. Ja itseäni ainakin puhuttelee siellä jokunen asia. Ensimmäinen on tietysti se, että siellä viisaat ja tyhmät on sekaisin, niin kuin maailmassa on. Meillä on kaiken näköistä. On hyvät ja pahat sekaisin ja on hyvä muistaa, että meillä ei ole tuomiovaltaa, vaan Herra sitten katsoo syvälle sisimpään, sinne lampun sisälle, onko siellä öljyä vai ei, onko siellä uskoa. Ja usko ei aina ole edes vahva. Juuri noista opetuslapsista joskus itseäni puhuttelee varsinkin se, että Jeesus monesti moitti jopa opetuslapsiansa, näitä, jotka myöhemmin marttyyrin kuolemaan kokivat. Vähäuskoisiksi hän heitä sanoi. Mitä me sitten olemme me, jos nuokin olivat Jeesuksen mielestä vähäuskoisia? Toki ylösnousemuksen jälkeen heidän uskonsa vahvistui ja lähtivät rohkeasti liikkeelle. Sitten itse kiinnitän huomiota siihen, että tuolla vasemmalla puolella toinen on sellainen morsiusneito, joka vieläkin nukkuu. Kaikki muut oli jo herännyt, mutta unen lahjoja oli tällä yhdellä enemmän. Ja muistutus siitä, että hereillä oleminen on näkemistä ja kuulemista, toimimista, elämistä. Ja uni on kuoleman sisar. Ihminen joka kerta nukahtaessaankin jättää itsensä jotenkin tuntemattoman varaan ja luottaa, että Jumala, levolle laske luojani, armias ole suojani, jos sieltainen nousisi,
taivaaseen otatte käsi. Sitten siellä oikealla puolella on istuva morsiusneito, jolla lamppu palaa, ja hänen vieressään toinen, joka tulee pyytämään voisitko sinä antaa öljyä? Raamatun tekstikin sanoo, että he sanoivat, että ei tämä riitä kaikille, emme me voi antaa. Opastivat vain, menkää ostamaan kauppiailta. Mutta jotenkin ajattelen myös sitä, että eikö edes sellainen hätä toisen ihmisen puolesta olisi, että nuo 5 viisasta olisi antanut jokainen ihan pikkasen jollekin niin, että olisikin ollut 6 neitsyttä, jolla olisi ollut riittävästi öljyä koko hääjuhlaan ja edes 1. Tai mitä on kristillinen ajatus siitä, että voisiko omansa antaa semmoiselle, jota oikeasti rakastaa? Mainisin vaikka kadotukseen, että omani pelastuu. Onhan se ollut myös valtava ajatus niille me Suomen sodissa kaatuneille, jotka hetkensä antoi, että me oltaisiin turvassa. Toisen puolesta uhrautuminen on jotain hyvää, suurta kristillisyyttä. Mutta voiko toiselle uskon antaa? Omansa ei voi toiselle antaa. Jokaiselle on Jeesus tehnyt oman sijaan taivaaseen ja omaan paikkaan ei ketään muuta oteta. Sinua siellä odotetaan, kun on aika. Mutta jotain tämmöistä itsensä uhraamista näen myös Kristuksen sovitustyössä. Siinä, että hän suostuu viattomana kärsimään syntisten synnit. Hän suostuu kuolemaan. Hän astui alas tuonellaan. Meni kadotukseen, että meillä olisi tie taivaan kotiin. Hän luopui kaikesta, että meillä olisi elämä. Sen tähden on hyvä muistaa, että alttari on edelleenkin uhrialttari, jossa kauan sitten savuna rukoukset, pyynnöt nousivat taivaan Isälle. Ja meidän uskomme on se, että Kristuksessa Jeesuksessa on kaikki synnit sovitettu. Yhtään uhria ei tarvitse enää antaa, koska hänessä on annettu kaikki. Jumalan karitsa, joka pois ottaa maailman synnin. Sitten olen katsonut tuossa alttaritaulussa sitä keskimmäistä naista, joka punaisen viitan päällä on. Hänellä on paljon koruja ja ajattelen, että ehkä hän oli rikkaampi kuin kukaan muu näistä morsiusneidoista. Ehkä kauniimpi kuin kukaan. Mutta rikkautensa ja kauneutensa äärellä oli hukannut maljansa tai tämän lampunsa ja hukannut öljyn. Ei rikkaus eikä menestys meitä pelasta. Kaukoidän uskonnoissa on paljon sitä, että jos ihminen menestyy, niin sehän täytyy olla Jumalan palkinto siitä, että olet ollut hyvä ihminen. Ja jos olet sairas tai köyhä, niin sua Jumala rankaistuu ja sä oot huono ihminen. Tämä rikkaus on monesti sellainen, mitä muissa uskonnoissa ylläpidetään ja omilla ansioilla jotenkin kelvataan Jumalalle. Meidän ajatuksemme on se, että köyhinkin meistä on rikas,
jos on Jeesuksen ystävä. Vapahtajamme jakaa kuninkuutensa myös kaikille lapsille. Mutta Henrikka Hyttinen-Koponen, jonka kuva on myös tuolla ja lähti Keski-Porin seurakuntaan sitten tältä Teuvalta, niin hän sitä sanoi, että Jumalan hyvyys näkyy siinäkin, että tuo Pyhän Hengen värinen punainen viitta on siellä tämänkin kauniin ja rikkaan naisen polvien alla, että polviin ei satu. Kyllä Jumala tahtoo olla hyvä kaikille. Ja se jotenkin näyttäytyy, että yhtään ei hyljätä. Ja ehkä sen takia myös Kristuksen tuleminen on monista ihmisistä kestänyt aivan liian kauan, kun Jumala ei suostu yhdestäkään luopumaan lapsestaan taistelutta, vaan tahtoo armolla ja rakkaudellaan kutsua jokaista. Jumala on hyvä. Anna Jumalan olla hyvä sinulle. Jumala on Jeesuksessa armahtaja. Anna hänen armahtaa sinut ja hyväksyä kokonaan. Jumala on pyhä henki. Anna hänen tehdä sinut pyhäksi. Pyhien joukkoon. Niiden joukkoon, jotka kerran iloitsevat ja juhlivat Karitsan häissä taivaassa. Tällaiseen Jumalaan me tahdomme uskoa ja jo nuo apostolit tunnustivat uskonsa ja mekin liitymme tuohon heidän uskoonsa. Nousemme tunnustamaan yhteisen kristillisen uskon. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sinisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi 3. päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Laulamme kolehtilauluna laulun liekkilaulu 293. 293. Ja lahja menee nyt oman seurakuntamme perhetyölle ja aikuistyöjohtokunnan kautta. Jumala siunatkoon lahjamme. Jos haluaa mobiilpeitä käyttää, niin siihen pitää laittaa 16.11.2025 ja tuon mobiilpein numero oli 29039. 29039. Laulu 293. Ja se syvä
Rukoilemme yhteisten asioidemme puolesta. Rukoilkaamme. Taivaallinen Isä, kiitos siitä, että saamme olla luonasi kuin lapset, turvallisesti, pelkäämättä, valvoessakin sinun lupauksiisi turvaten. Me tulemme ilojemme ja me tulemme taakkojemme kanssa. Kiitos, että erilaisine kokemuksinemme me kuulumme sinun perheeseesi. Isä, sinä luot uutta elämää. Anteeksi, laulun numero on siis 132. Me muistamme edessäsi kaikkia yksinäisiä ja hylättyjä ihmisiä. Anna meille herkkyyttä, avoimet korvat, kuulla heidän viestejään. Auta, että kohtelemme toisiamme ja kaikkia ihmisiä huomaavaisesti ja kärsivällisesti. Muistamme niitä, joita elämäntilanne ahdistaa, joidenka elämä on huolta ja pelkoa täynnä. Rukoilemme sinua niiden ihmisten puolesta, jotka uupuvat työssä ja kiireessä. Suo työttömillekin kokemus siitä, että heidän elämänsä on tärkeää ja uusia vaiheita täynnä. Isä, sinä luot uutta elämää. Herra, koko maa on täynnä lahjojasi. Sinun hyvyyttäsi riittää. Me rukoilemme niiden puolesta, jotka eivät näe sinun hyvyyttäsi. Huudamme niiden puolesta, joille elämä ja koko maailma on vain karu autiomaa ja elämä jatkuvaa taistelua. Auta meitä viisaasti kantaa heidän taakkojaan, nähdä heidät sinun luotuinasi ja että kuulumme samaan ihmiskuntaan. Isä, sinä luot uutta elämää. Jeesus,
Herra, me rukoilemme kaikille valtaa käyttäville viisautta. Viisautta nähdä jokaisen elämän korvaamaton arvo. Avaa niiden silmät, jotka eivät huomaa vastuutaan, ja niiden korvat, jotka eivät kuule maan hiljaisten ääntä. Vapauta meitä myös tänäänkin itsekkyydestä ja oman edun tavoittelusta, varsinkin kun teemme päätöksiä. Isä, sinä luot uutta elämää. Sinä olet läsnä elämän kaikilla alueilla. Näet lapsen, joka lepää äitinsä sylissä, ja äidin. Sinä näet nuoren, joka etsii itseään ja etsii omaa paikkaansa. Sinä näet aikuiset, joita painaa vastuu elämästä. Sinä näet myös vanhukset, joiden voimat vähenevät ja jotka saattavat kärsiä yksinäisyydestä. Jumala, tuomme eteesi pienen pojan, joka täyttää 2 vuotta. Siunaa hänen perhettään ja perheisiään. Rukoilemme niiden ystävien puolesta, jotka on meidän puolestamme viemässä ilosanomaa kaikkeen maailmaan. Rukoilemme Maija Pelttarin puolesta Lähi-idän työssä, Pia ja Tero Ruotsalan puolesta Virossa ja perhetyössä. Rukoilemme Kisumun kehitysvammaisten koulun puolesta Keniassa ja rukoilemme Venäjällä luterilaisen Inkerin kirkon Haapakankaan puolesta. Varjele sinä ihmisiä ja niitä, jotka sanomaasi levittävät. Herra, me tiedämme, että lapset ja orvot ovat erityisesti lähelläsi. Me rukoilemme myös kaikille kuoleville ikuista rauhaa ja lepoa. Isä, sinä luot elämää. Anna meidän kokea sinun hyvyytesi, lohdutuksesi. Se, kuinka hyvän paimenen lailla meitä johdatat. Suo tänään tuntea
että sinä lohdutat meitä kuin äiti lastaan. Ja kuin isä, sinä suljet meidät syliisi. Herra, me jätämme itsemme kokonaan elämässä ja kuolemassa sinun hoitoosi. Aamen. Taivaallinen Isä, kaiken luoja, me muistamme kiitollisina, mitä olet tehnyt puolestamme. Sinä lähetit poikasi pelastamaan maailman, ja hän tuli ihmiseksi ja oli yksi meistä, mutta ilman syntiä. Hän täytti tahtosi kaikessa, suostui kärsimykseen ja kuolemaan lunastaakseen meidät vapaiksi. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, morsi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Armollinen Isä, me tahdomme täyttää tämän käskyn ja viettää pyhää ehtoollista poikasi muistoksi. Ja niin julistaa hänen kuolemaansa, kunnes hän tulee. Me rukoilemme sinua, lähetä pyhä henkesi, että luotamme lupaukseen syntien anteeksi antamisesta. Ja otamme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren pelastukseksemme, kunnes kerran saamme kohdata hänet valtakunnassasi. Aamen. Rukoilemme kaikki yhteen ääneen Jeesuksen opettamin sanoin. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen.
Kaikki ehtoollisleivät ovat gluteenittomia, pitäisi sopia kaikille, ja jos toivotte ehtoollisella alkoholittoman viinin, niin sitä voi jakajalta sitten pyytää. Toimimme niin, että otamme tuossa edeltä olevalta pöydältä pikarin, polvistumme tähän kaiteen äärelle ja nautimme ehtoollisen ja sitten palautamme sen tuolle tyhjälle tarjottimelle. Autuaitanne, jotka on kutsuttu Karitsan hääaterialle, tulkaa, kaikki on jo valmiina. Ehtoollisen aikana lauletaan laulua 66. 66.
Kristuksen veri, sinun puolestasi kuoli. Te olette vastaanottaneet Herran Jeesuksen Kristuksen. Hän varjelkoon teidän ja kaikki sen elämään. Kiittäkäämme ja rukoilkaamme. Me ylistämme sinua, rauhantuoja. Anna rauhasi niille, joilla on levottomuus sisimmässään. Anna rauhasi niille, joiden tyyneyden taakse kätkeytyy ahdistus. Tuo rauhasi keskelle elämämme arkea, niin että saamme voiman kulkea sinun askelissasi ja valvoa, kunnes tulet kunniassa ja kirkkaudessa. Aamen. Nousemme laulamaan ylistysvirtenä virren 181. On ylistetty Herramme ja vastaanottaaksemme Herran siunauksen. 181. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.
Kiitos Jumalanpalvelusmusiikkityön johtokunnan jäsenille, jotka teitte musiikista aivan valtava elämää, ja kiitos. Alkuseurakunnassa ei siellä ollut ehtoollisleipiä ja viiniä valmiina, vaan väki toi tullessansa eväät, jotka siunattiin ja jaettiin. Ja sitten kun oli ehtoolliset vietetty, niin sitten lopuksi syötiin, mitä oli jäänyt jäljelle, ja sitten käytännön diakonian työtä eri lähimmäisten köyhien auttamiseksi sai sitten ottaa vielä niistä eväät mukaansa, ettei tarvitse nälkäisenä mennä nukkumaan. Mutta nyt meillä on kirkkokaffit, jotka on Taina Kujanpää laittanut, ja sinne olkaa hyvät ja viihtykää meidän kanssamme. Tämä oli jotakin häivähdystä edes jostain hyvin alkuperäisestä. Ja on ehkä hyvä, kun luette Raamattua ja rukoilette muistaa niitä pyhiä, joiden opastuksen äärellä kirkko vieläkin voi elää ja pysyä terveenä. Kiitos.